Joo, hei vaan taas. Tää on nyt laiskotti, eikä jaksettu tehdä mitään. Niin käytiin, tai sinä kävit hakemassa. Minä vaan tiskasin kotona. Niin Jalla Jallan kebappia. Ja on tää on hyvä, kun tää liha ja tää kastike ei ole laitettu tähän päälle. Näistä tulisi muuten tämmösiä vettyneitä. Näistä aineista. Ja vastaan tätä lihaa sitten. Ui. Tää on ihan tämmöstä basic settiä. Mikäs makuinen tää punainen kastike on? Aika tomaattinen kastike, ei tulinen. Mitäs tää valkoinen kastike? Vähän semmonen sipulinen. Mitähän tälle nyt antais? Tässä ehkä 3,5 kautta 5. Tällaiset sapuskat Jalla Jallasta.